Vähän samassa teemassa pysytään. Chatissa on kysytty, että jos te olisitte supersankareita, niin mitä te olisitte? Eikö me olla sitten? minkälainen sankari tässä mahtaa olla? Tämä on aivan aika vaikea kysymys. Ehkä minä olisin maailman vahvin Nalle. Olisi supervoimia sitten. Se ei ole varmaan huono. Musta se on se kiva se lentävä ressu. Ensimmäisen maailmansodan lentäjä sankari. Ensimmäisen maailmansodan edes sankareita. Kyllä.